Halo, täällä piti olla semmonen... Täällä oli helvetin pimeätä. Naked Attractions. Voi herran aika tätäkin aikaa. Onks siellä takana ketään? Ihalkaa trimmattua tuheroa, niin. Kyllä, täällä ollaan. Voit esitellä itsesi ja mihin rooli olet hakemassa. Mä oon Maikki Laine. Varmaan aika moni tunnistaakin mut. Kerron niille, että mä olin 4 vuotta lauantai-illan katsotuin ohjelma. Joo, kyllä me sut tiedetään. Eikö se ollut Kultatytöt vai? Kyllä. Olit niin kateellinen, koska mä olin paljon suositumpi kuin sinä. Etkä ollut. Kultatytötpä hyvinkin. Maikki, mitä sä teet? Tää on savuton taloyhtiö, sä et voi polttaa sisällä. Mutta sitä te ette varmaan tiedä, että se meidän suosio oli suomalaisessa TV-historiassa aivan ennen kuulumatonta. Joo, ei tiedetty. Minä kuiva harjoittelen. Hei, nyt männä se rööki sieltä. Anne näin. Oletko sä tullut hulluksi? Etkö myönnä vai? Mä olin niin paljon suositumpi kuin sinä. Arvasin, ettei tästä tule mitään.